jos mä en oikein ymmärrä, niin Hollywood näkyy, mutta aika huonosti. Yritän näyttää. Tässä. Tuolla ylhäällä on ihan tommonen kukkula. Missä ei ole niin paljon valoa kuin tässä. Tässä muissa kohteissa. Siellä on kaikki kukkulat ja muut jutut. Vai mitä tarkku? Joo. Toi. Alle voi. Ok. Mä lopetan tän kuvauksen nyt. Koska me saavutaan ihan just. Ja mun pitää tästä alkaa vähän valmisteltua ja kaikkea muuta. Staffi, et... Joo, fiilis on ihan vitun korkealla kyllä. Tää on ihan huikea. Palaillaan. Teen lisää näitä. Noniin. Heippa.